Teknologia on parasta. Ei se ainakaan mun aikaa varasta. Sillä voi jakaa kesken kavereiden salaisuuksia tai vaikka yleisön kesken julkisuuksia. Minä haluan kertoa teille teknologian sanomaa, joka on mitään muutakin kuin painettua mediaa. Sillä nyt kun voit lataa sosiaaliseen mediaan kaikenlaista materiaalia, haluan sanoa sitä, että nykyään on vaikuttamisen aikakausi. Nyt sä voit pistää nappia, painat ja nettiin lataat, siellä se tieto innoissaan makaa. Sä voit pistää kaikkia dataa, kaikenlaista tietoa muille jakaa. Nimittäin nyt sä voit niinku pistää jos sä haluat kertoa omasta elämästäsi, sä voit sen pistää nettiin luettavaksi ja kaikkia kiinnostuksen kohteita. Et nyt on niinku jokaisella valta, ennen sanottiin, että äänestämällä voi vaikuttaa, nykyään voi vaikuttaa joka tavalla. Sä voit pistää kuvia, videota, tekstiä, ääntä, kaikenlaista materiaalia toisen jaettavaksi. Nykyään niin voit olla yhteydessä ympäri maailmaa, vaikka Kiinaan soittaa kaverille, ei koskaan ei tarvitse olla yksi. Nyt on niin sosiaalisten verkostojen aikakausi, kuinka teknologia on muuttanut niin Suomeen, että kaikki voi olla yhteydessä kaikkia, kaikki voi jakaa, että yhden miehen mediajulkaisu. Minäkin olen saanut miljoonia katsojia erilaisissa nettimedioissa ja muissa videoilla ja muilla. Niin luoda yleisöä ja tutustua uusiin ihmisiä. Niin se on mahtava aikakausi tämä media-aikakausi ja paremmaksi vaan menee tämä teknologia-aikakausi. Niin teknologia on loistava juttu, että se ei ole mikään huono tuttu. Se on niinku täyttä rautaa ja kaivaa iloista tuommoista tietä. Kyllä!